Niin piti sanoa, että erittäin toivottavaa. Kiitos vaan energiasta. Ah, ja sä annoit raha. Kiitos. Paha ennakkoaavistus, että tästä tulee yhtä helvettiä. Ai niin. Unohdin. Otetaan vasara mukaan. Mä jotenkin tiiä, että jos mä otan tähän yhden vasaran, haihtuvatko nämä vasarat? Jos mä otan kolme mukaan, vaikka tuo hissi. No jaa, ehkä mä en ota. Nyt vasarat löytyy lisää. Siis pitää vaan eikö hallita homma. Ah, energia, okei, no ei tää niin huonosti mä. Noni. Tää alku on aika hurja, kun ei oo aseita ja on tottunut niin paljon näihin aseisiin, niin saa nähdä miten menee. Se meni aika hyvin. Joo. Lisää seipäitäkin olisi ihan kiva saada. Ah, vähän siitähän niitä löytyy. Nyt. Ei perkele, miksi minä en osunut ikin? Helvetti, ohi meni. Mä oon osunut siihen vieläkään. Ei perkele. Miten tää pukaa tää peli? No niin, kuolihan se. En tajua, miten tämä peli pukkailee. Tossa on toi sama huoneen näkö. No, en tiedä menikö se paremmin kuin yhtään viime kerralla. Ehkä vähän paremmin. Saidaan se ase ihan justiinsa. Ja nyt se tulee. Help, help! Tuo on taas täällä. Joo, tullaan. Joo, moi. Moro. Mitäs menee? Käykö sitä Luseenkin? Mä sä et kysy. Niin? Thank God. Please, come help me. Joo. Sydän auki. Sä et kysynyt, onko mä insinööri tällä kertaa. Mä nyt sä kysyt. En mä insinööri. Siitä meni niin hauskasti kuin viime kerralla. Plasma cutter. Nyt sä edään kutteri. Joo. Sit revit siitä jalat, kädet ja päät ja kaikki irti. Kiitti kun tapoit se. Mä tykännytkään siitä. Tulee toinen siellä. Onks ok kaveri? Näyt ihan siltä, että sä oot ihan kunnossa. Siellä se toinen ärjyvän. Alien tyylin. Sitten tehdäänkin näin ja pää. Onpa kaunis. Blatsch. Tuosta minä tykkään energiaa, panoksia, lataus. Joo.
Matka jatkuu. Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them. I know. I've had a lot of practice. Just try to stay in one piece. Okay. Thanks. Kiitti vaan tiedetään. Joo, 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 joo. Okei, okay, ja tallennetaan. Tallennetaan tämä hieno sähellys. Aivan mahtava. Tallennus, kiitos. Noin, siitä mennään. Ja miksi tämä peli tökkii varmaan taustohjelmat ja peli koneen tilakin on vähän vähissä. Toivottavasti se ei liikaa haittaa. Nyt tulee tämä kiva sairaalaosasto. No, on hauskaa, hauskaa tehdä oma sairaalakokemus mieleen. Kerran alkuperäisessäkin, että... Semmoisia kokemuksia on. Rahaa. Ufot vaan niskaan, tulkaa ihan rauhassa. No, energiaa, jes. Kovin ystävällistä on, juu. Sitten Isakki, minne sitten mennään? Kerros minulle. Minne sä haluut tännekö? Joo, mennään sitten. Tuo on ihan oma huoneeni mieleen sairaalassa. Silloin joskus, kun olin. En tiedä. Mateja, tos mennään. Energia. Kiitos, kiitos. Isäkin kiittää teitä kaikkia. No, alkuvalikon musiikkiakin vähän vai hä? Mä tiedän muistiks mä ekalla kerralla näitä kaikkia kattoa. Ja nyt alkaa jo tilakin täyttymään. Eipä siinä tässä alkuvaiheessa mitään merkitystä ole. Mikä tämä? Anteeksi, Lokki. Order tips. Joo. Oh. Mä en jaksa lukea tuota. Tämän kanssa vissi ekalla kerralla löytän. Tähän settin. En mä sinne halua, mä kai tulin sieltä. Nyt tulee Nolan. Siinä videossa. Who's after us? Ai täälläkin menee reitti, mä en oo huomannutkaan. Ehkä mä en tätä nyt tarvi. Ollaan kumminkin niin alussa vasta. Joo, Nolanhan se on. En muista, mä unohdin jo. Ei juuri. Shit. Sitä minäkin lisäkin sittiä. Kaikki on sittiä isäkki. Beep, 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 beep. Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. Overnode. Alright, I found you a new route. Nyt tulee se Stacey-kin kohta, taas kohta. How did another Necromorph outbreak get started? You're on Titan Station.